Vanhaa soraharjupihaa ei tarvitse routa eristää, joten pohjatöiden tekeminen on helppoa. Kasvavat juuret saattavat myöhemmin vaurioittaa kiveystä, joten ne olisi hyvä poistaa. Viisi senttiä paksun kiven alle laitetaan 3 senttiä korropetonia. Pohjat kaivetaan ja tasataan tällöin 8 senttimetrin syvyyteen. Ensin asennetaan reunakivet. Tässä kohteessa käytämme nupukiveä. Myös reunakivien alle laitetaan korropetonia. Pintavesien ohjaus on otettava huomioon kiveystä suunniteltaessa. Riittävä kallistus on noin 1–2 senttimetriä per metri. Kivipinnan korkotasoa voidaan seurata vatupassilla tai linjalangalla. 5-senttinen noppakivi sopii kävelyalustaksi. Auton alle tarvitaan vähintään 10 senttiä paksu noppakivi. Matalaa noppakiveä on myös helpompi työstää kaariladonnassa. 5-senttinen noppakivi on hyvä kiinnittää korropetoniin, mutta 10-senttiselle noppakivelle betonia ei tarvita, vaan kivi pysyy omalla painollaan. Kaariladonnassa kivien latominen aloitetaan uloimmasta kaaresta. Kaaren säde on tässä noin 80 senttimetriä. Mitä isompi kaari, sen helpompi asennus on. Tässä kohteessa käytämme kovettuvaa sauma-ainetta, jolloin kiveyksestä tulee helppohoitoinen. Noppakiveys voidaan saumata myös kivituhkalla, hiekalla tai muulla.